like that. Okay. Here we go. Yep. Oh my god. Our first time. Yep. Why me? Because I don't want it. We always promise each other that we would always be together. Okay, now from now on subtitles. Yeah? Yeah. Okay. You bet. We used to play here all the time. Yeah. We'll be going soon. Is your leg okay? Does it hurt? It does a little bit. I'm fine. Mia? Yes? Never mind. Mayu, about that time back then. Mayu? Joo, katsotaanko sä nyt kuinka erilainen siihen peruseen, siis huomenta. Erilainen. Mayu! Kuinka paljon erilainen? Siinä oli vasta reimitus. Niin. Where are you going? Tehdä tunnettuukin. Tätä. Hyvä. Tunnettuukin. Ei huoltava kuvaista, hyppää takia. Niin, no, siellä sen näkee kuvata jotain. Wait! Mayu! On itsekin näistä. Mayu. Voisit et sä pudota sitä. En pudota vähän siellä vähemmän. Sä et keskity tähän ollenkaan. Keskityn. Hei, mä oon nähnyt tän jo. No mä en. Mua häiritsee, kun sä pyörit siinä. Mä opetan ihan just pyörimisen. No, nyt se on hyvä. Se on ihan hyvä. Nyt se on ihan hyvä. Lähdetään kävelemään. Yllättävän hyvin ääniä. Väärästyttävä kuulosi niin kuin siinä. Hei, pulko. Mulla maistuu wasabia kaavioihin suussa. Miksi nyt tähän liittyy? Ei mitenkään, mutta mä äsken sain sushia. Aha. Sitten pitää mennä telkkaan. Mayu? Lost village. Mistä sanoit, että supitko tänne kumminkin puhuu englantia? Mistä sanoin japanista? Ei ois. Kokeilit jo. No piti katsoa toimiiks tää. Aika perseestä. Siis tän enemmäkseen kattonut. No hyvä. A long time ago, there was a village here that disappeared during a festival. People who get lost in the woods are trapped by the village.
Okei. Ai sä rupesit tanssimaan. Enhän minä, minne sitten? I heard singing before, but Ei tonne nobody varmaan. here. Ei. Kato kynttilikkä. Lyhty. Mikä lienee? Sä nyt teet. Seikkailen. No seikkaile johonkin, missä sillä on väliä. No, tiedä, jos täällä olisi jotain. Kato kaivo. Kaivo! No ei, mitä sä siellä jos on tätä? No, Okei. ne kierrättää kumminkin kaikki samoja ideoita. No totta voi. Ne. Sinne. Kai. Kiva, mutta yksi tulee tulla zombina perässä. Älä se on niin pelottaa. Shiny, shiny one. Kamera. Jedi. Mikä? Jännä. Oh god damn. Listen for them 10 days. Who is this, I wonder? Who else is here? Run! Run, Forrest, run! Mikä hiton takia toinen? Mikä? Siellä on joku, siellä on joku, Mä siellä on näen, joku. mä näen. Perkele. Siellä on joku, siellä Mä on joku, siellä näen. on joku. Tajuuko siinä? Ei oo enää. No ei tietenkään, se oli kummitus. Puku. Se on tämän pelin idea siellä. I wonder if anyone's here. Jos vaikka ei olis. Helvetti. Mitä helvettiä? Oh, fuck. Oo, toi oli hyvä. Hieno! Aivan mahtava hieno. Ja onks teikö seuraajohtaja leikkiä? Mitä sä teet? Ai, kolmesta tulee start-juttu. Kolmesta tulee menu. Hienoa. Kuka se on? En mä tiedä, mutta mulla ei kamera eikä mitään. I can see a kimono room beyond the letters. Taas kimonoja. Ei kimonoita! Mikä mitä on juttu on näihin kimonoihin? No more kimonos! Damn it! On sulla kenties tehnyt saaressa kamera jossain vaiheessa? No mä uskon, kun ei me olla oltu paljon missään. Exactly. Oh fuck. Muuten hassunen. Vähän. Sano sanon minä, mutta sinä ja sun minä. Shit. Evelin pelottua. Näyttää vaan mun huoneelta. Eikö tää vähän tutun näköinen? Kieltämättä kyllä. Ja silleen jos vaikka niinku jostain tietystä kartanosta. Should we go inside? Joo. Katsotaan näkee taas jotain. Mayu? Mayu!